Oikein hyvää lauantaita ja tervetuloa uuden videon pariin. Se olisi vapaa päivä ja sehän tarkoittaa, että se on pitkälenkkipäivä ja ajattelin, että mä otan teidät mukaan tälle mun vapaa päivälle, niin näette vähän, että mitä kaikkea tämmöisellä pitkälenkkipäivänä tapahtuu. Tässä päivää nyt aloitellaan aamutoimilla. Ensimmäinen askare hoidettu on koiran kanssa käyty ulkoilemassa. Vai mitä? Sitten tästä seuraava homma, että itselle jotakin aamupalaa naamariin. Katsotaanpa mitä tänään syödään. Haluaisitko sä jotakin? Mitä sä tahtoisit? Jotain täältä mun aamupalapöydästä vai? Joo, tämmöset tuli tehtyä, eli pari kananmunaleipää ja maitorahkaa mehukeitolla, pari hedelmää, kahvia ja nyt on lasi vettä, kun oli appelsinmehu päässyt loppumaan, niin se on paha, kun ei saa aamupalalle mehua, mutta ehkä me tästä selvitään. Nyt olisi kaikki aamutoimet tehty ja vatsa täynnä, niin nyt mä ajattelin tässä hetken aikaa vähän vaan chillailla ja hetken päästä pitää lähteä kaupassa käymään ja hakea vähän energiaa tälle tämän päivän lenkille. On päässyt kaapista juoksuenergiat loppumaan, niin pitää käydä hakemaan vähän täydennystä. Nyt voi kyllä rehellisesti sanoa, että nyt ei kyllä oikein hirveästi huvittaisi lähteä kattoo ikkunasta pihalle, niin ei hirveästi kiinnostaisi lähteä 3 tunniksi mettään rymyämään. Täällä meinaa tulee tällaista oikein kivaa tihkulumisadetta ja tuulee ja tossa pääsi vähän noihin kevätkelien makuun jo tossa, kun oli useampi lämmin päivä, mutta kyllä mä tuossa sääennustetta katon, että kyllä se tuossa puolen päivän aikaan pitäisi aurinko alkaa paistaa lumiselle loppua ja iltavällä pitäisi olla aika lämminkin sitten. Saa vaan nähdä, että missä kunnossa polut on. Tuossa on nyt lunta satanut ja en tiedä onko siellä kuinka paljon porukka käynyt, että voi olla vähän hidasta menoa tänään, mutta se selviää sitten myöhemmin, kun lähdetään katsomaan. Mutta mä otan nyt tässä hetken aikaa rennosti ja sit lähdetään kohta kaupassa käymään. On kyllä vähän vaikea kuvitella, että muutaman tunnin päästä olisi ihan kirkas auringonpaiste ja 8 astetta lämmintä. Täällä on tällä hetkellä kyllä aivan harmaata ja vieläkin vähän lunta sataa, mutta uskotaan nyt siihen sääennusteeseen sitten, kun se niin sanoo, että iltapäivästä paistaa. Joo, nyt tosiaan lähdin tonne kauppaan hakemaan vähän energiaa pitkää lenkkiä varten, ettei tarvitse aivan läkähtyä ja nääntyä siellä. Urheilujuomat on päässyt loppumaan ja mä ajattelin nyt tän lenkin vetää pelkästään urheilujuomalla ja geelillä. Mulla on yleensä ollut näillä pitkillä lenkeillä jotain semmoista kiinteitä syötävää. Eikä noista geeleistä ole hirveästi vielä kokemusta tai tietoa, että kuinka ne itellä toimii, niin nyt tulee tämmönen testi sitten, että vedetään 3 tunnin lenkki geelillä ja urheilujuomalla, niin saa vähän tietoa, että sopiiko geelit itselle. Tää muutenkin nyt pikkuhiljaa alkaa enemmän testailemaan näitä kaikkia energiajuttuja. Sitten on kesällä selvät sävelet, että mitä siellä ylläksellä sitten kisassa nautiskellaan. Nyt olisi aika valmistautua lenkille lähtöön ja katsotaan vähän mitä sieltä kaupasta tuli ostettua tuossa kun kävin. Mä oon nyt pitkään käyttänyt tätä Leaderin tämmöstä ihan perusurheilujuomaa. Tässä on niinku
yhdessä annoksessa 40 grammaa hiilaria ja gramma suolaa. Tästä on tykännyt tosi paljon, että toimii itselle ja tykkään mausta ja tää on todella halpaa, että tää pönttö maksaa alle 10 euroa ja tästä saa nyt 12 pulloa urheilujuomaa. Mutta nyt mä astin toisen tuotteen testin. Tää on myöskin Leaderin urheilujuoma. Tässä on niinku, mitäs tässä oli? 30 grammaa hiilaria per annos, mutta tässä on sitten elektrolyyttejä kaveriksi. Katsotaan, huomaako mitään eroa näissä. Ja aika sama hinta. Tää on ehkä 1-2 € kalliimpi, mutta tästä purkista tulee sitten 15 pulloa. On kyllä halpaa tavaraa ja itse on ainakin tykännyt. Katsotaanpa sitten, mitä mä pakkaan aina mukaan tonne pitkälle lenkille juoksuliiviin. Mä siis käytän tämmöstä Salomonin 12 litrasta liiviä ja tällä aion sitten lähteä myös sinne kisaankin. Tuo on ollut kyllä oikein hyvä ja toimiva liivi ja hyvin tilaa, että mahtuu kyllä pidemmällekin retkelle tavaraa. Mutta joo, täällä on tosiaan kaikki tavarat sisällä, niin katsotaan mitä mulla lähtee yleensä matkaan pitkälle lenkille. Täältä takataskusta mulla löytyy tämmönen selviytymispussukka. Täältä löytyy muun muassa avaruuslakana, laastareita, tämmönen elastinen tukiside, rakkolaastareita, buranaa, panadolia, WC-paperia tai nessuja, ihan sama mikä hätä tulee, urheiluteippiä ja tämmönen pieni monitoimityökalu. Näillä pitäisi jonkun verran selvitä, että jos tulee jotakin accidenttejä, niin pystyy heittäytyä MacGyveriksi ja viritellä näistä ties mitä sitten. Sitten energiapuolelta täältä löytyy 2 löpsköpulloa. Ja näissä on nyt Leader, mikä se oli, Super Hydrate urheilujuomaa, sitä uutta mitä en ole testannut, eli litran nestettä. Ja sitten tänään lähtee mukaan 4 geeliä. Tässä on 2 tämmöistä ihan perus, missä on vaan niinku hiilaria. Tässä on niinku makuna sitruuna ja mansikka. Sitten tässä toisessa on tämmönen elektrolyytti ja energiakeeli. Ja tässä on vähän vähemmän hiilaria, mutta sitten tässä on noita elektrolyyttejä seassa. Ja sitten on vielä tämmönen Tropicalin makunen ja tässä on 50 milligrammaa kofeiinia vielä. Jos alkaa nukuttaa lenkillä, niin semmonen naamari vaan. Sitten etutaskusta löytyy puhelin ja toisesta taskusta löytyy kotiavaimet. Mutta tämmöisellä liivillä yleensä tämmöiselle peruspitkikselle. Tapahtumissa sitten pitää olla kaiken näköistä kamaa mukana, että niitä nyt en syyttä suotta lenkeillä kannan, mutta eipä siinä, ruvetaanpa valmistautumaan lähtöön. Tammikuussa ostin tosiaan nämä VJ Max X2 polkujuoksukengät. Ja nyt on muutaman lenkin näillä päässyt menemään, niin täytyy kyllä sanoa, että on kyllä aivan älyttömän hyvät polkukengät. Istuu omaan jalkaan oikein hyvin ja tää pito täällä pohjassa, niin tää on ihan tämmönen niinku aivan älytön pito. En ole missään kengässä nähnyt tällaista pitoa. Vaikka liukasta ja kivikkoa ja ollut luntakin, niin pitää kyllä aivan todella hyvin tuolla mettässä. Vahva suositus kyllä tälle kengälle. Kyllä täällä vielä vähän on lunta, mutta ihan ohut kerros, että eiköhän täällä pääse ihan hyvin menemään. Heti piti keventää vähän vaatetusta. Hanskat lähti jo heti pois. Sen verran toi aurinkoa tuolta lämmittää, että katsotaan tässä vielä keli lämpenee, että
lähteekö takki vielä pois sitten. Aika kiva keli tästä tuli, että kyllähän täällä nyt muutaman tunnin rymyää. Nyt on reilu pari tuntia tultu. Hyvältä tuntuu ja hyvin on mennyt. Paikka on vähän liukasta ja lunta, että vähän raskaampaa menoa kun lipsuu varsinkin näissä ylämäisvälillä, niin menee vähän energiaa siihen, mutta eipä se mitään. Kaikki 4 geeliä imastu. 3 niistä oli oikein hyvän makuisia ja tuntui toimivan, mutta se yksi oli aivan hirveä. Siihen en tule enää ikinä koskemaan. Se oli se joku, missä on tää elektrolyyttejä seas, niin maistui kyllä. En edes sano miltä. Mutta 3 muuta jatkoa. Oli hyvän makuisia ja piristi mukavasti. Urheilujuoma on vielä jäljellä ja aika samanlaista tavaraa mitä se aikaisempikin mitä on ottanut. Että mäpä vielä viimeistelen tässä lenkin ja katsotaanpa sitten loppuyhteenvedot kotona. Siinä oli lauantain pitkä lenkki, 22,3 kilometriä ja 2 tuntia 58 minuuttia. Aika tommonen rauhallinen tahti. Oli aika mäkistä ja sitten oli vähän sitä lunta, niin ja muutenkin oli ihan tarkoituskin mennä rauhassa, ettei ei ollut aikomuskaan tykittää siellä. Nousuakin kertyi ihan kivasti, että nousumetrejä 462 ja laskua 480 metriä. Oikein passeli lauantai pitkis. Geelit toimi hyvin ja urheilujuoma, että koko ajan oli niinku energiatasot korkealla ja fiilis myös korkealla ja tuntui hyvältä. Vähän oli takareidit jo lähtiessä semmosessa pienessä jumitilassa, että ne vähän loppua kohden alkoi tuossa kipeytyä, mutta siitä ne vahvistuu taas. Kiitos jos olet katsonut taas tänne asti videoja. Jos kiinnostaa seurata miten mä valmistaudun 100 kilometrin ultrajuoksun, niin pistä kanavaa tilaukseen, jos et ole vielä tehnyt. Nyt mä lähden tästä tilaamaan jotakin mättöruokaa ja makaan loppuillan fattan vieressä ja pistän kunnolla palautumisen käyntiin. Ei muuta kuin palataan taas seuraavassa videossa.